Helmikuussa 2001 kesken Lahden hiihdon MM-kisojen mä sain nimettömän vinkin. Sen mukaan Vantaan Alatikkurilan Shellille oli unohdettu lääkärin laukku, josta löytyi dopingaineita, verisiä ruiskuja ja letkuja. Sehän synnytti paskamyrskyn, elikkä paniikin. Tämä oli kuitenkin vain yksi käänne yli 15 vuotta kestäneessä rikosvyyhdissä. Suomen tietotoimiston uutisia. Suomalaista maajoukkuetason mieshiihtäjää Jari Räsästä epäillään dopingista. Mä oon toimittaja Johanna Atsalo. Mua syytettiin kunnianloukkauksesta. Sanoisin STT:n suuntaan, että punnituksessa tavataan. Tässä dokumentissa mä palaan dopingskandaalin alkujuurille yhdessä keskusrikospoliisin rikostutkijan Kimmo Nokkosen kanssa, joka paljastaa nyt ensimmäistä kertaa koko kansakuntaa järkyttäneen tarinan uskomattomimmat käänteet. Rikos tapahtui oikeudenkäynnissä. Ei se tapahtunut hiihtoladulla. Päävalmentajalla oli varsin todennäköisesti STT:n jutun julkaisemisen aikaan hallussa erytropoetiinia ja kasvuhormonia, jota STT:n jutun uutinen koski. En koskaan ollut kenenkään kanssa missään tekemistä. Saati käyttänyt, ostanut tai myynyt tai pitänyt hallussa. Siellä annettiin perättömiä lausumia. Voidaan sanoa silleen, että jatkettiin hiihtoperinnettä. Suomen tietotoimiston doping-uutiset poikivat tekijöilleen ehdolliset vankeustuomiot. Ei varmaan syyttäjä osannut kuvitellakaan, että mitä sitten kohta tulisi tapahtumaan. Suomen hiihtoliiton johto on syvästi pahoillaan sattuneista ja me pyydämme anteeksi. MM-hiihtojen yllätystesteissä paljastui 4 uutta suomalaiskärryä. Ei tää juttu alkanut Lahdessa. Trondheimissa 97 yhdeltä urheilijalta Jari Räsäsen lääkäri poisti verran. Mutta ihan niinku elokuvista rikostutkijana löydät, että hei, tossa on nyt paise, mikä pitäisi aukasta, ja sulle sanotaan, sitä sä et aukasta. Tää on ainoa kerta, kun mun virkaurallani on tapahtunut niin. Hiihdon sisäpiirilähde on paljastanut Nelosen uutisille yksityiskohtaisia tietoja Suomen hiihdon doping-salailusta 90-luvulla. Tää oli sellainen paha painajaisuni, joka haluttiin niinku siivota mahdollisimman vähillä vaurioilla pois. Mitään ei tunnusteta ennen kuin näyttö lyödään pöytään ja sitten ollaan valmiita jopa valehtelemaan oikeudessa. Puoli Eurooppaa seurasi, mitä se tekee. Vuoristo- ja ravitsemusseminaari Hengelo Hollanti. Toi Hengelo niin ylipäätään edes merenpinnan yläpuolella. Tässä päätöksessä on haettu tätä johtokunnan taloudellista etua. Ei tää mennyt ihan niin kuin paidupuukko. Hiihtoliiton holtiton sekoilu dopingaineiden parissa varjostaa koko suomalaista hiihtourheilua. En mä anna näiden hiihtotyyppien pilata mun elämää. Suomalaisen maastohiihdon doping-soppaa on hämmennetty jo 14 vuotta. En mä varmasti ole sama ihminen kuin mä silloin olin, kun mä tähän lähdin. Mä kerron vähän semmoista, että mä en koskaan kellekään kertonut. Ja hän ei taas tyylinen kaiveltua jostain. Tämä prosessi on ollut aivan äärettömän raskas. Absurdi näytelmä. Eli onko tapahtunut oikeusmurha? Kyllä.